tupakit, kiroiltu enkuks, katsottu YouTubes tuhomisvideoita, fiilistelty hyvinä huonoi ideoita. Kello maikkeen nappa ide raitti, tää 3 saman etukirjaimen baitti. Ja heittämäs mun ensimmäiset tagi, baari vessas kaiva säkeistä käpi. Mut finito huomaankin tuubin olevan, milläs vitulla nyt kuulat tukotan. Yleistä pikkus temul vessa peiliin, mut kaikki tietää et se on aivan vitu leimii. Millä Heikki nyt kartuttais feimii, pari tukarii väijyy ku crazy. Kun meitsi tussii sukassa pyörittää, keskipakois voimaa työllistää. Jos tussisi on finaalissa, heitä se sun sukka